No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille vähän miehekkyydestä. Ja mä oon tämmönen miehekkyysvalmentaja. Ja mä sanon nyt tän teille ihan suoraan, koska on miehekkyyttä sanoa suoraan. Sen, että mä en halua, että täällä kanavalla on mitään hinttareit ja mitään neitimiehiä. Me ei sulateta mitään tämmöstä niinku tyttömäisyyttä täällä miesten puolelta. Me ollaan miehisiä miehiä, me harrastetaan kalastusta, metsästystä. Me ollaan kaikki käyty armeijassa ja mitkään muotijutut ei meitä kiinnosta. Ja me ollaan kaikki tämmöiset tyttömäiset jutut, nää on ihan homoa meidän mielestä, saatana. No, mä ajattelin nyt ihan tosiasiassa kertoa teille suomalaisille miehille tämmöisen tosiasian tästä miehekkyydestä, että jos te olette semmosia miehiä, jotka kokee just tälleen, että te ette ole tarpeeksi miehekkäitä ja sitten selaatte YouTubeen silleen niin kuin päivät pääksytysten siitä, että miten mä voisin nyt olla miehekkäämpi ja sitten teillä on semmosia ideaaleja siitä, että minkälainen on miehekäs mies ja te yritätte tavallaan niin kuin ilmentää sitä teidän elämässänne, niin mä haluan sanoa tän teille ihan suoraan, että ne tosi miehekkäät miehet, joita te yritätte imitoida, niin ne ei ole ikinä kattonut semmoisia opetusvideoita siitä, että miten ollaan miehekkäämpi. Se vaan tulee niille luonnostaan. Jos te olette tämmöisiä, niin jos te yritätte olla vaan vittu miehekkäämpi, niin se tulee tuntuu ihan epäautenttiselta. Ja sitten sen lisäksi, että se tulee tuntuu ihan epäautenttiselta, niin te tulette aina niinku vetämään puoleen semmoisia tyttöjä ja naisia, jotka ei sovi teille yhtään. Tiedätkö, niin sovittele yhtään, se tulee olemaan kokonaisuutena aina epätasapainossa se teidän elämänne. Joten, mitä te voitte tehdä vaihtoehtoisesti? Te voitte vaihtoehtoisesti olla niin kuin minä ja sitten niin kuin embraceatte ja sisäistä tyttömäisyyttänne silleen. Te tiedätte, että sit on semmosia miehiä, jotka on niin kuin enemmän niin kuin naisellisia, tai niistä niin kuin näkee sen, että ne on niin kuin naisellisia. Aika monesti naiset tykkää silti näistä. Ja sitten jos te yritätte mennä siihen suuntaan ja se on vähän niin kuin epäautenttista teille, niin sekään ei oikein välttämättä toimi silleen. Joten mitä te voitte tehdä tämmöisessä tilanteessa? Mä haluan puhua niinku naisista sen verran tässä, että naisilla on semmoisia ominaisuuksia, jotka on oikeasti miehille tosi vaikeet, niinku, tiedätkö, miehisten on tosi vaikeet oikeasti niinku imitoida tämmöisiä. Se ei ole vaan miesten luonnossa niinku tavallaan niinku ilmentää tämmöisiä ominaisuuksia niinku naisissa. Ja mä uskoisin silleen, että jos joku mies pystyisi ilmentämään tämmöisiä ominaisuuksia itsessään, niin naiset varmaan tykkäisi siitä tosi paljon, mutta sitten niinku, että miten tämä sitten käytännössä niinku menee? Tämähän on tämmöinen niinku kulttuurillinen juttu toisaalta. Että jos sä esimerkiksi tässä kulttuurissa oot mies ja sä tunnet silleen, että suomalaiset naiset ei vaan ole jotenkin hirveän naisellisia nykyään. Niinku, että on paljon naisia, jotka ei ole hirveän naisellisia tai sulle tulee vähän epämukava fiilis niiden kanssa. Niin kokeile matkustaa. On kulttuureja, joihin sä voit mennä. Naisellisuus on niin erilaista jossakin toisessa kulttuureissa. Susta voi tuntua ihan erilaiselta niin kuin olla mies esimerkiksi jossain, niin kuin, tiedätkö, Aasian mais, Lähi-idäs, Amerikois, niin kuin silleen, jos sä oot nainen, niin kokeile matkustaa, jos sä tunnet silleen, että sä suhteessa suomalaisiin miehiin niin koe olevas kovin naisellinen, niin se ei välttämättä liity pelkästään suhun. Tämähän on niinku semmoinen vuorovaikutuksellinen juttu tavallaan silleen. Eli toisin sanoen, mitä mä haluan niinku periaatteessa alleviivata tällä videolla, niin on just se, että jos sä yrität olla jotain, mitä sä et oikeesti oo, niin mitä siitä loppujen lopuksi tavallaan niinku seuraa silleen? Niinku kiinnostaako oikeesti tämmöset tosi miehiset niinku tavallaan harrastukset ja tosi miehiset jutut, tiedätkö, sua yhtään? Vai teet sä niitä, tai oot sä siinä lähinnä mukana sen takia, että se niinku vaan niinku, tiedätkö, sulla on niinku, tiedätkö, niinku, mä oon itse semmonen, että mulla ei ole yhtään miespuolisia kavereita. Mua ei niinku kiinnosta, tiedät sä, olla niinku miesten kanssa missään tekemisissä ylipäätänsä. mun mielestä miehet on ylipäätänsä useimmiten mun ikäiset, niin ne on vaan ihan vittu poreet. Ei niillä ole niinku mitään oikein annettavaa silleen. Nyt se on vasta sama ja sama sinänsä. Niin
Sä voit just miettiä tälle, että okei, mistä ihmiset ylipäätänsä tykkää? Ihmiset tykkää siitä, että sä, niin kuin, ne näkee itsensä tavallaan suussa, että sä peilaat jotain ominaisuuksia, mitä niissä itsessä tavallaan niin kuin on. Ja sitten ymmärrätte, että jos te olette miehiä, että te lähdette viemään itseänne hirveästi siihen niin kuin maskuliiniseen suuntaan, niin te ymmärrätte, että te attraktaatte semmosia naisia, jotka on just niin kuin tavallaan, no joko ihan sinne toiseen ääripäähän, mikä tekee sen, että ehkä se toimii tai sit ei, en mä tiedä. Tai sit se menee just tavallaan toisinpäin. Sille, että te attraktaatte semmosia naisia, joissa on sit taas semmoinen niinku niitä maskuliinisia puolia, ja sit se taas on semmoinen, sit luultavasti te koette se semmoisen vittumaisena juttuna. Mä ainakin niinku olen ite semmoinen niinku mies, että mä niinku en hirveesti niinku osaa verbalisoida tätä, mutta mä voisin sanoa silleen, että semmoset naiset, jotka vaatii hirveästi mieheltä sitä, että ei saa niinku tietää, että pitää olla semmoinen tietynlainen semmoinen vähän niinku armori silleen päälle, että ei saa niinku tietää ilmaista omia fiiliksiään, eikä saa niinku ilmaista itseään tälleen, ja ei saa olla semmosia, tietysti, semmosia hirveet niinku semmosia ylilyöntejä. Pitää vaan tietysti olla niinku cool. Pitää olla vittu cool. Et niinku vaikka tää sun naisi ihmisellä olisi minkälaisia tunnetiloja, niin sä oot vaan silti ihan silleen niinku vittu cool. Mikään ei vaikuta, tiedät sä sun. Niin mä en niinku ikinä pystyisi olemaan kenenkään semmosen naisihmisen kanssa, joka niinku vaatii mieheltä jotain tollasta, mutta toihan on varmaan joidenkin mielestä miehekästä just se, että mikään ei silleen vaikuta suhun. Että sulla on semmoinen niinku, että sulla on silleen semmoinen paksu nahka niin sanotusti. Mut sit, jos sä oot semmoinen herkkä taiteilija, siellä on niinku minä, niin et sä ikin voi olla semmoinen mies. Et sä voi olla sellainen mies. Niinku silleen. Niin miksi sä edes yrittäisit olla sellainen? Niinku tavallaan, mitä sä siitä saat? Kela sitä. Joten ehkä se tarkoitus ylipäätänsä, että jos sä haluat, tarkoitus ei ole olla enemmän miehekäs, vaan tarkoitus on olla enemmän niin kuin sinä olet. Kyllä ihmiset tykkää susta siitä oikeasti, kun sä oot just sellainen kuin sä olet, mutta se voi olla pitkä tie. Se ei välttämättä tule itsestään. Joillekin se tulee, joillekin ei. Mutta kaikki ei ole tehty tähän niinku parisuhdegeimiin ollenkaan. Joillakin ihmisillä on tiedä, että joidenkin ihmisten tarkoitus on niin, tässä maailmassa joku ihan eri juttu. Ehkä niiden tarkoitus on olla vaan värikkäitä. Tehdään jotain YouTube-videoita, jotka on naurettavia siitä, että mitä on olla mies ja mitä on olla nainen. Tiedätkö, vähän niin kuin vaan nauraa tälle koko kokonaisuudelle silleen. Et silleen. Mutta sitten on myös kolmas leveli vielä tähän. Just se, että pystytkö niinku just se, että nämä on niin kuin polaarisuuksia periaatteessa, ja sä voit niin kuin yrittää saada itseäsi niin kuin tavallaan tasapainoon silleen, ja niin kuin sä voit embracea jotain semmoisia asioita, niin kuin, jotka ei välttämättä ole niin hirveän miehekkäät silleen. Ja sä voit niinku kokeilla jotain tämmöstä, sopiiko se sulle ylipäätänsä, voit sä niinku löytää, tiedätkö, niinku enemmän niinku semmoista onnellisuutta niinku siitä ja silleen. No sit tietysti niinku voi olla, että jos sä haluat vaan olla yksi pojista, jos sä haluat vaan olla be one of the guys, niin voi olla, että jäbät ei välttämättä hirveästi, niin kuin tiedät, että sä arvosta sitä, kun sä rupeat, tiedätkö, pukeutumaan niin kuin tälleen, ja sitten sä rupeat puhumaan kaikista semmoisista niin kuin jutuista, niin kuin kaikista tämmöisistä. Jos miettii niin kuin kaikkea, mitä mä oon niin kuin, tavallaan, mitä kaikista mä oon puhunut täällä mun YouTube-kanavalla, niin kuin, no mä oon puhunut urheilusta. No urheiluhan on semmoinen juttu, joka on tosi, niin kuin miehet tykkää urheilusta. Mut sit kuitenkin voi olla, että sulla ei ole enää kavereita vaan sen jälkeen, jos sä niinku oot niinku enemmän niinku rupeat menee johonkin toiseen suuntaan sitten. Et voi olla, että tää on vähän tämmöstä, että se, että kuka sä oot, niin liittyykö se kuin paljon vaan siihen, että sä haluat vaan niinku tiedät, että sä haluat olla
sä haluat niin kuin, sä et halua olla yksin toisen sanan. Vai liittyykö se siihen, että se mitä sä yrität niin kuin, tiedät sä, että sä yrität oikeasti löytää itseäsi, sitä, että mikä sopii sulle, vai mikä siinä on se, niin kuin, mikä sun elämässä on tällä hetkellä just se juttu, joka tekee sen, että sä koet, että mä oon vähemmän kuin mitä mä voisin olla. Tästähän tässä on kysymys. Sä koet, että sä et ole tarpeeksi mies, ja sit sä katot vitusta YouTube-videoita siitä, että mitä olla miehekkä.